rata. Kyllä maalla on mukavaa, kyllä maalla on mukavaa. Kyllä levy Matti Erkki rahaa syöttää. Sitä muka levy Matti musiikin ulos työstää. Hessu ja Pena pöydässä istuvat, puheenaiheena missukaa. Yhtäkkiä Penalla välähtää, eiköhän paineta puheenaihetta. Jutellaan vaikka vanhoista traktoreista. Hessu heti täky tarttuu. Minä haluun ferkut tiestään, kun vaan raha karttuu. Pena on vahva deksta-mies, tienaa rahat siihen otsahies. Hei pojat ei teidän koneita voi edes verrata minun setoriin. Vuosimalli 52, setor 25 saa. Ei pane ferku, ei teksta paremmaks. Noin oli Erkki mieltä, se oli Hessulle vierasta kieltä. Sopuisasti pojat juttua suoltaa. Illan mittaan ennätettiin traktorin kiruolta, kun koea jo lähdettiin. Nurkkapöydästä huudettiin, jumalauta tankatkaa ne traktoriin. Vittu, ootte jo 5 tuntia työstä.